Vesperäs, morjes. Mä ajattelin tällä videolla nyt taas spontaanisti vähän käydä läpi fiiliksiä lähinnä ja katsoa, mitä mä sitten taas höpöttelen. Tässä on tosiaan nyt, on joku, onko nyt 28. päivä, kun mä kuvan tätä. 27. päivä, joo, mutta tuossa ilmeisesti 26. päivä alkoi jo niin kuin tää Leijonaportti-jutska. Kun se on niin 8.8. on sen NS Leijonaporttipäivä, sitten 9.9. on aina porttipäivinä ne toistuvat. Niin 8.8. on tuo Leijonaporttipäivä taas. Ja se kuvaa semmoista aika vahvaa energiaa. Ja mitä mä nyt olen lukenut siitä, niin se me ollaan aika lähellä se, että se Caterpillar, se niin kuin toukka kuoriutuu perhoseksi. Me ollaan aika lähellä sitä niin kuoriutumisvaihetta. Nyt ollaan vielä niin kuin yhteiskunta heiluu ja on hirveästi kaiken maan häslinkiä. Mutta että se, niin kuin se aikajana tai se, niin kuin se portti on nyt niin kuin rupenut avautumaan ennäs 26. päivä. Ja sitten se on 8.8. se on kunnolla auki ja sitten se niin kuin jatkuu vielä sinne 9.8. asti ne, niin kuin ne Leijonaportin energiat. Niin mä oon kyllä huomannut, että tässä on aika hektistä ollut. Näin tuossa mun sukulaisia, näin serkkuu Petri tuossa muun muassa ja juteltiin elokuvista ja niin kuin ylinoista jutuista, ufoista tämmöisistä. Ja sitten sain häneltä 3 hyvää elokuvavinkkiä. Itse mä haluan antaa teille myös nämä, koska nämä on sen verran hyviä leffoja, mitkä sitten auttaa myös tähän Leijonaportin energioihin, niin todellakin suosittelen katsomaan nämä. Missäs mä löydän? Yksi leffa on sellainen kuin Your Name. Eli siinä niin kuin tavallaan kaksi kehoa tai kaksi sielua vaihtaa paikkaa. Eli toinen herää väli toisen kehosta, toinen herää toisen kehosta. Eli mies ja nainen, niin nainen naishenki pystyy kokemaan, millaista on olla miehen kehossa. Ja mieshenki pystyy kokemaan, millaista on naisen kehossa. Niin väli vaihtaa paikkaa, sitten tapahtuu paljon muutakin. Se on yksi aika hyvä, mikä sopii näihin energioihin. Vähän pystyy ajattelemaan sitä, niin kuin, että miten. No, nämä kaikki liittyy niin kuin tietoisuuteen ja sieluun. Sitten on tämmöinen kuin Soul, mikä on tehty vuonna 2020, tämmöinen animaatio. Ja mä en ole itse katsonut näitä leffoja vielä, mutta me katteltiin hiukan pieniä pätkiä ja sitten olen trailerit nähnyt. Mä katsoin, ettei mun mielestä sitten sekaisin tosiaan näytössä. Joo, tämä Soul sitten kuvaa taas siitä, että millainen on se NS-välivaihe sitten, kun on näitä kuolemanrajakokemuksia ja muita. Ja sitten kun ennen kuin me tullaan tänne planeetalle, me päätetään meidän niin kuin teema, että mikä on se meidän. Tuossa just niin kuin kuvataan sitä, että on erilaisia palikoja tulee tähän näin. Ja niissä on sitten tietty juttu, että okei, mä tuun olemaan vaikka lääkäri, että se on mun yksi elämän juttu. Ja sitten tuun tekemään sitä, tätä sitten haluan kokea vaikka, että mun tulee joku traaginen juttu, että paras kaveri kuolee, vaikka kun on nuori. Tämmöisiä juttuja, että haluaa kokea. Niin kuin. Ja sitten me otetaan sieltä, niin kuin me nähdään se maapallo, sitten sieltä otetaan tiettyä teemoja, mitä on maapallolle ominaista. Niin siihen nämä niin kuin liittyy myös. Ja sitten se viimeinen on se kipinä. Eli mikä on se meidän elämäntehtävä, tai mikä niin kuin on se eteenpäin työntävä voima niin kuin meissä. Niin se otetaan myös siihen. Eli toi liittyy siihen, sitten toi menee välillä niin kuin sinne välitasolle, kun sillä on joku tämmöinen kolmarajan kokemus, ja sitten se haluaisi tulla takaisin, mutta sen ei anneta tulla takaisin, mutta sitten se kuitenkin vahingossa tulee, ja siinä on sitten myös henkilö, mikä ei haluaisi tulla ollenkaan maapallolle, mutta sitten vahingossa tulee myös, mutta sitten käy sillä tavalla, että se menee sen tuon tyypin kehoon, ja sitten toi menee siihen kissan kehoon, mihin sen toisen tyypin piti mennä. Eli tuossa on myös tämmöistä jännästä, vähän niin kuin tuossa soulswap-juttu, mitä mulla on unissa myös monesti on. Tuntuu, että mä oon muita. Olen joku toinen henkilö unessa. Esimerkiksi mä oon ollut muussa Intiassa semmoinen nuori poika, mikä seikkailee. Mutta joka tapauksessa paljon erilaisia juttuja unissa sillä, että mä koen, niin kuin, että okei, nyt mä oon junassa ja mä oon niin kuin iso musta lihaksikas mies, mikä on todella nössö. Tai että se mieli on niin kuin lapsin mieli, mutta sen keho on niin kuin iso äijä, mutta se näkee itsensä paljon pienempää. Mutta siinä kun mä oon siinä kehossa, niin mä tiedostan, että tässä on Vesa-äijällä Turusta. Mä tiedostan hyvin sen niin kuin mun herellä oleva itseni. Mä oon siinä ja mä tiedän, että mä oon jonkun toisen kehossa nyt ohjelmassa. Eli semmoisia unia mulla on monesti.
Jotkut saattaa liittyä menneisiin elämiin tai johonkin, että mä oon sitten Egyptistä tai muuta, mutta sielläkin on niissä kokemuksissa, mä tiedän aina, että mä oon Vesa-äijällä. Mä oon jopa sanonut siellä mun sosiaaliturvatunnuksen sitten niin siinä Egypti-unissa, mitä niitä toistuu aika paljon niitä Egypti-unia. Ja musta tuntuu, että ne on sellaisia visio-unia, että mä oon nähnyt tosiaan niitä juttuja siellä, millaista on ollut Egyptissä aikoinaan. Eli toi kannattaa katsoa sinne kuin Soul, mikä on tehty vuonna 2020. Ja sitten tähän liittyen myös, mitä niin kuin ihmiselämä on ja kun meillä on eri niin kuin meidän psyykkeen puolia, mitä me ei aina tunnusteta. Osa patoo ne sivuun, että okei, on antanut itselleen sellaisen niin kuin perus, että millainen on iloinen ihminen, niin ei uskalla sitten raivota muille, koska esittää ulospäin onnellista ja ilosta, mutta sitten sisällä on se viha, mitä ei sitten ilmennä. Sen niin kuin aina kieltää sen vihan pois. Mutta sillä on myös aikansa paikkansa, vihalla, surulla ja kaikilla oma paikkansa. Niin tuossa toi kuvaa aika hyvin semmoista niin kuin kehitystarinaa, tämmöinen leffa kuin Inside Out. Ja se kuvaa sitä, että siinä niin kuin näytetään, että mitä meidän sisällä on sitten, on näitä eri tyyppejä. Eli siellä on, niin kuin, siellä on suru, siellä on ilo, siellä on erilaisia niin kuin persoonia. Ja niitä on, niin, niitä on ihan lukematon määrä, mutta toi on hyvä toi katsoa toi leffa, koska siinä on ihan niin kuin muutama. Että siellä on se viha, sitten on ilo, mikä koittaa hallita koko ajan sitä, mutta sitten se surullakin on paikkansa. Siinä kun opetetaan, että surullakin on paikkansa, vihallakin on paikkansa. Niin ne on niin kuin ne voi työntää elämässä niin kuin eteenpäin tietyllä tavalla ne voimat, eli niitä ei saa kannata myöskään padota. Ja siinä on aina sitten tulee niin kuin koneistosi palloja. Ja ne on eri värisiä, eli sieltä tulee niin kuin keltainen pallo, mikä on sitten niin kuin ilopallo, ja se luo iloa, ilomuistoja, ne on niin kuin muistoja aina. Sitten on sinisiä palloja, tulee surua ja muuta. Ja sitten siinä on hirveästi niitä keltaisia palloja, ja sitten ne vähän vaihtaa paikkaa. Mutta sitten tulee sitten, se onkin pieni lapsi, ja sitten, tai se on siinä vaiheessa, se on pieni lapsi, kun he muuttaa pois. Niin sitten tuleekin, niin kuin kaikki kaverit pitää jättää taakse ja muuta. Ja sitten tulee se, semmoinen puberiteettivaihe myös siinä samalla, että ruvetaan vähän tiuskimaan ja muuta ja tällaista näin. Eli sitten tulee se, siinä sitten näkyy se, että ne vahingossa lähtee ne ilopalot sieltä pois ja on erilaisia saaria siellä, mitkä on niitä semmoisia niin kokemusten ryppäitä. Eli siellä on se pienen lapsuuden kokemusrypäs, mikä on täynnä iloa ja siellä on leikitty kaiken maailman keinuissa ja muuta, niin sitten se tuhoutuu, koska nyt pitää aloittaa koulu niin uudessa ympäristössä, vanhat kaverit on jäänyt jo kaikkea. Se yksi saari tuhoutuu ja sitten niitä keltaisia muistoja eli onnenmuistoja lähtee pois, niin sitten se identiteetti muuttuu sitten, eli sitten tuleekin sellainen surullinen ja sitten lähinnä viha pääsee sitten valloilleen. Eli sitten se johtaa se viha sitten, mikä on siinä punainen. Ja sitten, eli ihminenhän näkee itsensä muistojen kautta myös, millaisia muistoja sä käytät. Sen takia mä otin näin niin puheeksi nämä leffat, koska nämä kuvaavat hyvin sitä, mitä me ollaan. Ja mä mietin sitä, että ketä päättää sen, että ketä johtaa sitä peliä. Mä mietin itseäni, kun mä oon välillä aika masentunut ollut, stressaantunut kaikkia, varsinkin nyt tässä lähiaikoina, kun nämä leijonaporttijutut, niin mutta kuka johtaa sitä peliä? Onko se se ilo siellä? Onko se se suru? Onko se se vittumaisuus? Onko se se strategiamieli? Koska niitä on todella paljon. Onko se se, joka koittaa hallita koko ajan, mikä homma menee? Onko se rakkaus, mikä se on, mikä omassa niin kuin psyykkeessä johtaa sitä peliä, onko se johtaja, onko se, kun ne on kaikki erilaisia teemoja, arkkityyppejä, miten ne on niin kuin ajatusmalleja, mitä me käytetään, ja tunnemalleja, mutta mä en ole oikein löytänyt sitä johtajaa, että siis mulla on siellä sitä stressiä ollut todella paljon, niin kuin nyt pitkään pitämään aikaa, jonkinlaista vittuuta stressiä, että, mutta eihän ne johda sitä peliä, ne on siellä niin kuin läsnä ja sitten mä tavallaan koitan niin kuin taistella niiden kanssa, mutta se on taas sitten yksi persoona, siellä on se taistelija, mikä sitten koittaa taistella. Sitten on se pelastaja, joka koittaa pelastaa, se on, hei näin, jos tehdään näin, niin sitten kaikki on hyvin. Tälleen, että siellä on niin kuin ne eri niin kuin persoonat tai eri niin kuin meidän psyykkien puolet, eli tietyt eri tunteet ja eri ajatusmallit taistelee keskenään siellä sitten. Ja se on sellainen murrosvaihe, koska sitten mulla on kuitenkin se järjestävä puoli ja musta tuntuu, että se on jäänyt miettiä, koska aina voisi sanoa, että minä hallitsen niitä, valitsen onnellisuuden, että olen onnellinen koko loppuelämäni. Ei se ole niin helppoa, ei se mene silleen, vaan ne hallitsee siellä, tai ne niin kuin keskenään pomppailee ja sitten itse voi olla lähinnä niin kuin
buddhalaisuudessa ja näissä muissa henkisissä piireissä puhutaan sitä observer, the observer, eli toi observer, eli niin kuin tarkkailija. Jos mun täytyy katsoa, että nauttaako mun tää OBS. Okei, nauttaa, hyvä homma. Niin, the observer, piti observoida, katsella, että toimiks toi. Eli se, että sä seuraat vaan sitä, sä et pyri hallitsemaan sitä. Koska se hallitsija on sit, jos sä annat sillä valtaan, niin sit se on taas se, että okei, tää pitää olla näin, se pitää se järjestää, ja sit se luo enemmän sitä stressiä, koska se hallitsija on se stressin kaveri myös. Ja stressi on vihan kaveri myös sitten. Eli ne on niinku, on tietynlaiset teemat, ne dualismissa on ne kaksi puolta, sit on ilo ja onnellisuus, on viisaus, rakkaus, tämmöiset, mitkä sit on taas sitä positiivista puolta. Ja jos ne hallitsee, niin silloin nämä muut ei ole läsnä sitten. Jos nämä hallitsee, niin siellä ei ole sitä onnellisuutta oikein hirveästi läsnä, se ei oikein pysty vaikuttamaan enää asioihin. Niin hirveästi ollut tässä sitä niin kuin, semmoista alakuloisuutta hakenut elämää ja koittanut löytää elämän kumppania ja lihallisia nautintoja on halunnut todella paljon, niin kuin, etsinyt niin kuin seksikumppaneita ja luonut paljon kaverisuhteita ja todella hektistä, pyörinyt paljon baareissa ja juonut paljon ja pyörinyt puistoissa ja ollut hirveästi kavereiden kanssa ja siinä on, niin kuin, siinä on monta eri puolta sitten siinä. Et siellä on tavallaan se vanha vesa vielä, mikä on se, mikä menee ja tekee ja pyörii ja on siellä täällä, ryppää ja muuta. Mutta mä oon koittanut löytää sitä tarkkailemaan siihen, että mä näen sen oman loopin, mitä mä toistan. Vähän niin kuin ulkopuolisena ajattelen, että toistan ne asiat. Anna mennä vaan, teen ne, hyväksyn, en taistele vastaan, koska sitten jos mä taistelen vastaan tai kielän niitä puolia itsessäni, niin sitten se on sitä negatiivista energiaa, se lisää sinne niitä mustia palloja vaikka sinne, niin se ei toimi, mä tiedän, että sekään ei toimi. Mutta meditointia on nyt ollut niin hektistä, että ei ole niin kuin ollut aikaa, aikaahan on aina meditoida, mutta kun ei niin kuin anna itselleen sitä aikaa, se on se juttu. Tässä tosiaan eilen oli todella niin kuin, toi serkku lähti kotiin, ja, tai sukulaiset lähti kotiin, oltiin tuossa porukoilla, ja sitten lähti kotiin, ja siellä oltiin sitten porukalla juotu aluksi kahvia ja muuta, ja mä join vissiin 1,5 kuppia kahvia tai jotain, yli joku 3 desiä, ehkä 4 desiä, jotain tuommoista. En kuitenkaan enempää kuin 2 kuppia, niin kuin jos miettii, että 2 desin kuppi on yksi, kun siellä juoda väliin pienikin kuppeja. Mutta eilen oli se mun huomaa, että niinku kahvi oli vähän liikaa, koska nyt tässä ajassa nyt suosittelen, tämä ei koske kaikki, kun jokainen on vähän erilainen. Muistakaa, että jokainen on erilainen. Mä annan vinkkejä vaan siitä, mitä mä itse koen asioita. Mä sanon, että älkää juoko nyt tässä leijonaporttipäivinä kahvia. Koska se niin kuin, nyt on niin herkkänä nämä energiat, että kaikki niin kuin, vaikuttaa sit todella paljon enemmän. Eli toi vajaa pari kuppia kahvia eilen, niin tuli sitten kotiin sieltä, niin laittoi mut todella hyperaktiiviseksi. Ja et, oli niin kuin, monia tunteita samaan aikaan ja pär, koko ajan 2 sekunnin välein niin kuin piti tehdä jotain, ei pystynyt keskittyä, ei pystynyt olemaan silleen niin kuin muutama sekuntia paikallaan. Koko ajan piti olla Telegram-oksia, mitä on, onko se Instagram. Instagramkin on niin, se on niin turha paikka, kun se on. Niin kuin. Siis sitä voisi käyttää eri tavalla, kun se on tehty siihen, että se on sun niin kuin, huomio kiinnittyy 2 sekuntia yhteen kuva, jos sitä käsit, sä vedät ohi. Joo, ohi, seuraava. Kaveritten päivitykset. Sitten nekin on jaettu, jos sä laitat minuutin videon sinne sun storeihin, niin se on jaettu 4 osaa, että ne on 15 sekunnin pätkiä, ja sä et voi laittaa pitempään kuin minuutin video sinne. Sä et voi laittaa vaikka 3 minuutin tilapäivitystä, mikä on puh. Ja se näkyy niissä semmoisissa lyhyissä, niin sekin on vaan sellainen, että okei, okay, next. Eli ihmiset ei pysty sitä minuuttia kanssa nykyään katsomaan. Mä en pysty itsekään katsomaan, ellei ole todella hyvä fokus ja asia siinä. Se on tehty ihan väärin. Se pitäisi olla siltä, vaikka 3 minuutin video on sitten se yksi vaan. Tai se raja voisi olla vaikka 3 minuuttia. Sekin olisi parempi kuin se minuutin raja nyt. Eli jos nyt laittaa 3 minuutin videon, niin sit se ottaa minuutin sit alusta ja jakaa sen vielä 4 osaa. Ja miksi se jakaa sen? Pitäisi olla sillä, että 3 minuuttia voisi olla se raja, ja sitten se näkyy yhtenä palkkina siellä. Ei jaeta sitä, koska sitten se tulee enemmän tämmöinen next meininki. Ja en mä tiedä. Sitten kun siinä näkyy hirveästi, kato niitä, kun ne laitat 3 minuutin videoa sinne erilaista, vaikka 3 minuutin videoa, niin sitten siinä tulee niin kuin 12 jo
niin kuin pientä palkkia. Se näkyy, jos hirveästi katsottavaa, niin sitten se tulee, että okei, mun on pakko katsoa, että mä kerkeen katsoa kaikki, ja sitten on hirveästi päivityksiä. Ja sitten mennään, pitää katsoa Telegramia, kun on hirveästi ryhmiä, mitä täällä on, onko tullut tänne mitään, pitää tutkia koko ajan jotain, pitää saada sitä informaatiota, sitten tulee se information overload, tiedätkö? Että koko ajan on niin paljon informaatiota, että mitä sitten sieltä niinku tutkia, minkä ottaa, ja mihin tulee uutta, mihin ei. Sitten kuitenkin jo monessa ryhmässä on ne samat asiat, täysin samat asiat jopa. Mulla on itse asiassa Telegramissa varmaan 4 ryhmää, mihin tulee ne samat. Siis suomalaisissa ryhmissä on hyvä, kun sinne tulee vähän eri, sinne voi porukka kirjoitteleekin jopa muuta, ja sitten sieltä tulee näitä, ja näitä väli tulee samat, että joku postaa samaan niin useampaan ryhmään, mikä on hyvä jakaa tärkeät informaatio silleen. Mutta mulla on muutamia sellaisia amerikkalaisia ryhmiä, mitkä on, niin kuin, ne on sellaisia vararyhmiä, niistä aikaisemmista ryhmistä tai jotain kopioryhmiä, mihin tulee ne samat viestit postautetaan sinne. Siinä ei tule mitään uutta, sitten sinne ei voi ketään postata, kun ne on sellaisia ryhmiä, missä on vaan se admini voi postata tai sellaisia, mitä seurataan. Niin todella hektistä oli eilen, kun se kahvipärinä oli päällä, sitten pitää koko ajan, mistä mä saisin night seuraa, tekisi mieli pillu, onko jollain tullut hyviä kuvia tänne Insta, mitäs informaatio Telegramissa, onko tullut, miten sota menee, mitäs tämä salaliittojutut, mitäs se Instagrami taas, mitä tekisi, mitä nyt, mistä mä saisin yhteen, sitten tuntuu, että ei saa niinku sitä ihmisyhteyttä kenenkään mihinkään enää. Ketä ei ole sen instanssissa oikein paikalla sitten, ja sitten niinku, odotan, että sieltä tulee joku kuva jotain sitten. Niinku, ja bla bla bla. Jäänyt vähän pois se, että et niinku juttelee ihmisille, että välillä on ollut sitä, voi mitä kuuluu, ihan hyvä, mitä sulku, ihan hyvä. Sitten se on vähän siinä, niinku, että enää ei ole sellaista syvällistä keskustelua, ja sit, jos on ollut stressipäivä, niin ei pysty sanoa sitä, että ihan hyvä kuuluu, joo, ihan hyvä kuuluu, koska tavallaan itsekään ei tiedosta eikä halua hyväksyä sitä. Jännittää sitä, että mitä jos mä kerron, että mulla on niinku, ollutkin vähän stressiä tässä ja tällaista näin, että miten se toinen sitten, kun en mä halua toiselle tuottaa stressiä, sillä mun stressiä, ja sitten mä en tiedä, miten se toinen reagoi sitten taas siihen. Tavallaan siinä on sellainen feikki, se, siinä on just se menetyksen pelko ja pettymyksen pelko, eli siellä on lisää niitä eri palloja, niitä eri pelkoja. Ja siellä on ne. Ja kyllä mä tiedän noi tyypit, mistä mä tykkään, ja on todella ihan niin, ihan niin, kenellä juttelen muutamia tyttöjä, niin tota, I feel you, niin tota, kyllä mä tiedän, ei ne poistaisi mua sieltä Instasta tai suuttuisi mua sen takia, että mä kerron, että mulla on ollut huono päivä tai on ollut alakuloinen, vaan ehkä sit se olisi myös, niin kuin, siis se olisi rehellisempää ja se olisi aidompaa, mutta vittu ei vaan pysty, kun ei itsekään niin kuin tiedosta noita välillä. Tässä välillä keskittyy, että hei, nyt mä tiedän, että mulla on tämä stressi tai tunne, mutta sitten ihan hyvin mennyt, ihan hyvin, on se totta, että ihan ok, ihan hyvä, mutta se, että kuvailisi vähän sitä, että okei, nyt on stressi, koska en oikein uskalla edes jutella ihmisille, että on semmoista ihmispelkoa, että niin kuin, mikä vittu tämä maailma on, mikä mun paikka on täällä, pelkään, että mut tuomitaan, miten mun pitäisi olla, mitä päihteet mä saisin vaikka käyttää ennen kuin tiettyinä päivinä, että nyt saa juoda vaan alkoholia. Et sekin on aina ollut vapaa ja niin kuin tehnyt mitä mä oon halunnut tehdä, mutta niin kuin nyt on tullut enemmän sellainen, että niin kuin mä arvoin jotenkin sitten, että joo, et, ei tässä mitään enää. Vähän niin kuin identiteettiin siihen, koska on ollut se pari vuoden tauko, että en ole käyttänyt mitään päihteitä muuta kuin sitten välillä alkoholia ja tupakkaa ja niitä aika paljon. Mutta se taas sitten näistä ja tota, niin. Että jos olisi vaan rehellinen, että hei, nyt on ollut vähän alakuloinen ja muuta ja on vähän stressiä ja jotenkin, en mä tiedä, vittu vaikea olla, tiedätkö. Ehkä pystyisi avautumaan itselleenkin paremmin. Ja sitten siinä olisi se, että toinenkin pystyisi avautumaan, koska ihmiset ei enää tee sitä. Että no, neuvoa silleen, että jää, ihanaa, aurinko paistaa. Ja siis se on kiva just, kun aurinko paistaa on kiva, niin sitten mä tykkään lähettää niitä viestejä, että hei, ihanaa, ihan aurinko paistaa. Ja lähettää hyviä vipoja. Mutta väliin voisi olla vähän rehellisempi myös itselleen aluksi ja sitten muille siitä. Et nyt on niin kuin, on kyllä se katepilarivaihe menossa niin kuin omassa henkisessä elämässä samaan aikaan, niin kuin se näkyy ulkona myös sitten tässä myllerryksessä, mitä maailmalla tapahtuu. Mutta kyllä nämä pitäisi muuttaa. Ensinnäkin nämä somet pitäisi olla ihan täysin. Palata siihen MSN Messenger-aikoihin, ei mitään Facebookin Messengeria ja tämmöisiä, vaan MSN Messenger-aikoihin. Ja enemmän sellaisia ryhmäkeskusteluja, missä on niin kuin vaikka webkamerat, missä niin voisi silleen, että hei, moro, mitä kuuluu edeksi. Discordissa on ihan hyvin, mutta ei olisi hirveästi pyöri niissä. Silleen, että olisi enemmän aikaa niin kuin siitä olla jonkun kanssa, tiedätkö, ja videopuheluita ja tämmöisiä.
Meitsi välillä on tosi huono vastaa puheluihinkin ja tällaista välillä on, niin kuin, että on sitä, vaatii sitä omaakin aikaa, mutta sitten se oma aikaa sitä, että se laajataan Instagramia ja Telegramia. No pitäisi ihan täysin muuttaa ne somet nyt tänne semmoiseksi, että ne olisi niin kuin, ei semmoisia dopamiini, sekunnin dopamiinipiikki someja, missä nyt oikeasti jossain vaiheessa aivot räjähtää, että ei enää. Et niin kuin, se oli hyvä päätös, että aikaisemmin mut painattiin Facebookista tai muutamia vuosia sitten, niin enkä ole sinne palannut, koska se oli myös semmoista dopamiini feikki paskaa, mutta niin on tämä Instagraminkin nykyään. Telegram on sentään vähän niin kuin sinänsä parempi, mutta siinä on sitten kuitenkin sit siinä on se oma vastuu myös siinä käytössä, että miten sitä käyttää. Ne on niin kuin huumeita, ne on myös päihteitä tietyllä tavalla. Et Telegramikin on sen, että okei, on informaatio, se on informaatiopäihde. Et pitää olla eri ryhmissä ja sitten pitää lukea ja katsoa sitä informaatiosta jakaa muihin ryhmiin. Pitää tehdä itsestään tarvittua tietyllä tavalla. Tässä vaiheessa alkaa olla se ohi jo. Nyt on niin moni ihminen herännyt jo, että niin kuin meidän pioneerit, mitkä ollaan tässä jo pari vuotta ja ennen tätä K-juttuakin kerrottu näistä asioista, miten nämä maailma on niin kuin sekaisin, miten olemassa niin kuin näitä, minkä ajatusmaailma on satanistinen, eli tarkoitus on vain tuhota ja saada valtaa, tehdä muista orjia. Ja nyt se on aika hyvin niin kuin avautunut ihmiselle jo näiden nykytilanteiden kautta, ja sen takia onkin hyvä, että nämä maailmankirjat on ollut sekaisin, koska ihmisiä on herännyt enemmän. Mutta tässä vaiheessa nyt te olette tehneet todella hyvää työtä, varsinkin te, ketkä olette pioneereita ja te, ketkä nyt teette, niin todella hienoa. Muistakaa, älkää tehkö omien voimien yli niitä asioita. Te ei ole pakko todistaa sitä muille, todistaa, että nämä asiat ovat esimerkiksi oikeita. Eikä ole pakko myöskään, varsinkaan sitten, jos on negatiivinen fiilis itsellä, niin kuin juntturoida sitä asiaa mihinkään suuntaan. Jokainen herää sitten sillä hetkellä, just kun niiden on tarkoitus herätä, ne ei voi herätä sitä aikaisemmin, vaan ne kääntyy niin kuin toiseen suuntaan, jos lähtee tuputtaa. Muistakaa myös se. Ja jos se tuntuu negatiiviselta, niin antakaa itselleen lomaa. Kyllä meitä tyyppejä riittää ja ihmisiä on herännyt ja herännyt enemmän, niin antaa näiden uusia nyt näiden seuraavien aaltojen, mitä tässä on herännyt, näiden uusien aaltojen, antaa itse nyt hoitaa tätä asiaa. Eli meillä pioneerilla on nyt oikeus myös ottaa ihan niin kuin lomaa näistä asioista ja keskittyä itseemme omaan hyvinvointiin. Koska silloin, kun me keskitytään omaan hyvinvointiin, että meillä on itsellämme hyvä olla, niin meidän on paljon helpompi myös vaikuttaa ympäröivään maailmaan, eikä se tarvitse olla sitä informaatiota. Se ei tarvitse olla sitä informaatiota, nyt näin menee Ukrainassa, tai näin on tämä K-juttu, ja näin nämä media valehtelee, tämä on propagandaa, ja tämä on se oikea totuus. Ei se tarvitse olla informaatiota, vaan se voi olla tunne. Se voi olla sitä, että me voidaan hyvin, ja näytetään muille, olla hyviä esimerkkejä, miten voida hyvin itsessämme. Henkisesti, fyysisesti ja niin edespäin. Ja tällaista. Sitten on paljon. Sitten opiskelen enääkin lisää olla se luonnollinen ihminen. Sitten on tosiaan tehnyt muutaman videon. Vieläkään muista niitä nimiä, mutta vissiin yksi on se, että olet luonnollinen ihminen. Sitten on nämä kaksi Deep in the Rabbit Hole-videoa, missä on niin kuin, näin elitti hallitsee sinua ykkönen, vaikka miten se meni. Mutta kuitenkin. Niin niissä on kertonut siitä, miten mistä tämä koko homma alun perin lähtee, miksi on sosiaali- ja turvatunnus ja miksi on syntymätodistus ja niin edespäin. Eli silloinhan tehdään, eihän meistä ketään ole tehnyt sopimusta valtion kanssa, että olemme valtion orja tai olemme valtion kansalaisia. Ketään ei ole allekirjoittanut mitään lappua, missä lukee, että pitäisi maksaa veroja tai pitäisi olla niin kuin valtion millään tavalla niin kuin orja. Ja valtion kanssa voi toimia omin ehdoin, kyllä. Eli sä voit kyllä nostaa vaikka työttömyyskorvausta, kun sä voit kuulla valtion asuus Suomen alueella, mutta sä voit luoda siihen omat ehdot, koska sä et ole koskaan tehnyt sitä sopimusta valtion kanssa. Niin sut on 7-vuotiaana hypnoisoitu, koulun alkanut, niin sut on laitettu ulkoa muistamaan sun oma sosiaaliturvatunnus, ja sitten se on alkanut se alamäki sosiaaliturvatunnuksesta. Se on mahdollisesti ollut sitä ennen myös, se sosiaaliturvatunnus luultavasti onkin, se on luotu silloin, se on luotu kuitenkin, se luodaan syntymäajan mukaan. Se loppuosa, niin siihen se liittyy, siinä on tietty laskujuttu, se lasketaan tietyllä tavalla. Mutta syntymäajasta siinä tehdään tietty testi, ja sitten sukupuolen mukaan se erotellaan, ja sitten sitten tulee tietty numero, ja sitten siihen voidaan lisätä sitten, siihen lisätään tietty numero vielä, tai se tehdään sen tietty laskutoimitus, että voidaan yksilöidä sitten samaan aikaan
syntyneet henkilöt kautta henkilöt, joilla on vaikka sama nimi, tai ne samaan aikaan syntyneet henkilöt, se yksilöidään, eli jos sattuu vaikka samaan aikaan syntyy henkilö, jolla on sama nimi, niin se sama etu- ja sukunimi, niin ne pitää voida yksilöidä, niin se, ne yksilöidään sen. Sen takia on se sosiaaliturvatunnus, että me rekisteröidään näitä, valtio tietää, missä karja menee, se on se homma. Ja silloin perusteltu sitä, että sit se on niinku, että sit, niinku se on tehty sen aluperin sen mukaan, että kun on eläke tää, voi pitää yksilöidä ihmiset, mutta jos se vasta se eläke, niin miksi se pitäisi opetella 7-vuotiaana ja muuta. Tietty siellä liittyy sitä sosiaalietuudet ja muuta, että ne menee oikealle henkilölle ja niin edespäin, mutta sitten siihen tulee myös tämä, että no, tämä liittyy moneen asiaan, koska se, että Suomi ei ennen ollut OY ja nyt se on ollut sitten, kun se liittyy EU-hun, niin sitten tehtiin OY ja niin edespäin. Ja, eli sehän oli ennen semmoinen niin kuin fiktiivinen henkinen yhteisö, että Suomen maaperä ja ne ihmiset. Suomen maaperä on aito, oikea alue. Että se on sitä maata, se multa siinä, se ne kasvit kaikki ja me ihmiset ollaan aitoja. Mutta nämä nimet ja Suomen valtio ja virastot ja nämä kaikki on, ne on niin kuin laillista fiktiota, eli ne on asioita, mitä ihmiset on keksineet. Ja niillä sitten pyritään pitää meidät orina. Ja tämä ID, mikä on tulossa, niin se olisi se, että olisi sellainen globaali ID, mitä sitten herrat hallitsis ihan muutamat, eli tyyliin 10 hallitsis meitä kaikkia. Ja jos me puhutaan jostain pahaa, niin sitten lähtee pisteet tililtä ja ei saada enää lentää tai ei saada enää käyttää bussia niin edespäin. Eli kaikki lähtisi, ei voisi tehdä mitään, pitäisi kuolla kadulla. Niin, tämä on se homma, mutta meidän pitää palata ehkä luontoon. Se on se yksi vaihtoehto, että me palataan luontoon, siihen alkuperäiseen blueprinttiin, mitä muun muassa Amazonissa samanihimot on. En siirtele mitään numerolappuja siellä siinä vaiheessa, kun jonkun maja vaikka rakennetaan. Osa menee sitten sinne hakemaan sinne puita, tarvikkeisiin ja majarakennuksia, osa rupeaa tekemään sitä pohjaa siihen ja niin edespäin. Osa hoitaa lapsia siellä, osa kasvattaa ruokaa, osa parantaa, osa sitten on samaneita ja niin edespäin. Ja jokainen tekee omia juttuja, ei ole sillä, että hei, anna tässä välissä joku numerolappuja, että mä voin sitten pyytää sulta jotain, vaan ei sitä numerolappua tarvita siinä, kun kaikki tekee omia juttuja ja auttaa sitten toisiaan omien tarpeiden sen. Asioita tehdään tarpeiden sekä sen niiden resursseja mukaan, mitä on, eli tarvitaan hakea ruokaa, niin otetaan tarpeeksi tyyppejä siinä, että saadaan tarpeeksi ruokaa, että saadaan metsästettyä se tilsika ja niin edespäin. Että silleen se homma toimii, ja kyllä sitten meilläkin homma toimii, kun tuossa loppuvuodesta, jos tulee nämä sähkökatkokset ja ruokapula. Mitäpä jos sähköt katkee 8 kuukaudeksi? Pankki ei toimi enää. Miten sä menet kaupasta hakee ruokaa, jos sulle ei käteiset on loppunut siinä vaikka joka viikon aikana ja sitten on, hei, mulla on tää kortti, että mulla on täällä tonni tilillä. Mutta kun ei pankit toimi, niin kassat ei toimi, pankit ei toimi. Miten sä saat ruokaa sieltä? Miten joku menee töihin, jos ei saa palkkaa sieltä? No, mitä jos siitä menee viikkoja, on niin kuin oltu nälässä, nyt mennään sinne kauppaan hakemaan sitä ruokaa. Että haetaan ilmaiseksi. Haetaan ilmaiseksi. Ja mitäs sitten, kun kaupassa on ruoat vähissä, niin no, tarvitaan apua, niin kuljettaa ilmaiseksi ruokaa, okei. Okay. Aivan. Sitten mitäs sitten, kun pitäisi kuljettaa ruokaa, niin no, mä teen nyt sen verran ilmaiseksi duunia, kun sitä tarvitaan, niin mä toimin tässä pellolla, kun mä aikaisemminkin toiminut. Eli ruokaa kasvatetaan, ruokaa kuljetetaan, on vierellään se varasto, mitä ennen kutsuttu kaupaksi, nyt se on varastoporukka, hakee sieltä tarpeisiinsa, auttaa toisiaan, toimii aivan samalla tavalla kuin ennenkin, ilman rahaa. Enemmän resursseja vapautuu, okei, ei täällä kassalla tarvita tyyppejä, tuutteko te auttaa hakea ruokakuljetuksissa? Joo, tullaan. Työmäärä vähenee, ei tarvita 8 tuntia päivässä tehdä hommaa, jos meillä onkin enemmän resursseja, kun ei menekään rahan pyörittelyyn. Kato, pankkiritkin tekee duunia nykyään. Kato, pankkiritkin tekee duunia tuolla, että ne saa ruokaa, hei. Silleen, että mieti sitten semmoinen yhteiskunta, että ei olekaan sitä byrokratiaa, ei ole papereiden pyörittelyä, ei ole tämmöisiä näin. Ja sitten, okei, mulla on vähän nälkä, meenpäs tohon supiin. Kato, laitankin itse ne täytteet siihen, laita itse sen leivän sinne lämmitysjuttuun ja otan sen itse sieltä, hei, tää onkin kätevää.
Hei, rupeankin itse kasvattaa salattia tuossa pihalla. Ei ollut vaikeeta, hei. Et näitä pitäisi opettaa koulussa aluksi, niin kuin just se, että miten ruokaa valmistetaan itse. Miten, niin kuin, no okei, on näitä onneksi kokkikouluja tämmöisiä kotitaloustunteja, mutta se, että miten kasvatetaan, niin kuin, meillä oli vielä niin kuin nuoruudessa, yksi paprika me kasvatettiin. Yksi paprika. Siinä oli ne jutut. Ja mä oon kuitenkin syntynyt 84. Et en yhtä ihmettelisi nykyaikana, jos sitäkään. Ehkä siellä on just joku pakollinen sellainen yksi, että joku yksi rairuaho laitetaan kasvamaan. Eikö se oli myös muuten? Rairuaho ja sille esteen. No sitä voi syödä kyllä. Siis kyllä jos pärjällä ruokapulla tulisi, niin aina voisit vähän pyyhkiä lunta ja syödä sitä jäkäläisessä. Puun kuorta voi syödä ja ihminen voi hyvin paastota pari viikkoa pelkällä vedellä. Vettä kansi varastoida ruokaa on varalla sitten, jos tulee tämä ruokapulasysteemi. Mutta me ollaan menossa uuteen systeemiin ja se on se, toivottavasti se on se resurssipohjainen talous, missä sitten ei ole mitään byrokratiapyörittelyä, missä sitten tarpeen mukaan tehdään duunia. Okei, jos niin kuin Subilt on vaikka leivät loppu, niin sitten lähdetään hakemaan. Kenellä on auto, lähdetään hakemaan niitä leipiä jostain tällä. Jos leipiä ei ole tarpeeksi, mennään leipomaan hoitaa, tekee hommaa. Jauho ei ole, niin mennään pellolla tekemään vähän hommia, viljat sieltä ja niin edespäin. Ja se omavaraisuus pitää nyt hoitaa tässä. Se on opittu, että Suomen pitää olla omavarainen, vaikka nämä poliitikot on ajanut just toiseen suuntaan tätä systeemiä. Ei saa enää tuottaa omaa turvetta, turvella ei saa tuottaa omaa lämpöä ja niin edespäin. Ja koska tässä on se ongelma, että eliitti haluaa tehdä itsestään tarpeellisen. Tämä tehdään aina noin parikymmenen vuoden välein, 30 vuoden välein, mitä onkaan, koska nyt tässä oli. No, se tehdään joidenkin 10 vuoden välein. Tässä oli ensimmäinen maailmansota, toinen maailmansota, sitten on näitä lamakausia ollut, on ollut sisällissotia ja muita. Kaikki johtuu vain siitä, että on luotu tarkoituksella tämmöinen. Oho, nyt ei ole rahaa, nyt on valtio veloissa, me ei voida sitten enää rakentaa, me ei voida enää tehdä teitä. Terveydenhuoltoa ei saada palkattua ihmisiä, kun maa on veloissa. Ja sitten kun tämmöiset veljelykset ja muut kaikki omavaraisuus on vedetty alas, niin ruvetaankin kysellä, että hei, me tarvitaan hyvä johtaja tähän. Tarvitaan joku, ketä auttaa, ketä pelastaa meitä. Pelastaa meidät. Sitten tulee joku Soros, että hei, se lainaa meille kyllä. Se lainaa meille. Sillähän meitä on aina hallittu, että ottakaa siitä, mutta mä pyydän enemmän takaisin. Sitten tulee joku Soros sanoa, että nyt, okei, mikä teidän vuotuinen budjetti on ollut? Okei, mä annan teille nyt se kertaa 3. Eli te voitte olla vauraita ja ei tarvitse miettiä muutama vuoteen mitään. Ja joka vuosi meillä on joka tapauksessa otettu laina, mutta sillä se tulee pelastaa tällä lainalla, ihan kuin se laina olisi se. Ei, se ei ole se oikein. Nyt pitää herätä siihen, että se on se resurssi, eli ihmisten työvoima. Se, mitä meillä on aina ollut. Ja me saadaan lisää työvoimaa, kun me lopetetaan tämä byrokratia. Se on se, millä homma on toiminut meidän työvoimalla. Se on se oikea energia. Työvoima. Ja semmoista on erilaista. Kaikenlaista tarvitaan. Me tarvitaan tiedottamista. Ja meistä jokainen on tehnyt sitä työtä. Tässä voisi käyttää askar-sanaa myös. Mä joskus käytän sitä, koska jotkut yhdistää työn aina rahaa. Mutta meillä on tehty askareita, mitkä hyödyttää ihmisiä. Esimerkiksi tiedonjako on todella tärkeää. Erilaiset jutut. Kaikki, mitä sä teet sun elämässä, on tietynlaista työtä. Ja esimerkiksi se, että sä käyt jossain pizzeriassa syömässä pizzaa, niin se on jo työtä, koska silloin, jos siellä ei kävisi ihmisiä syömässä sitä pizzaa, niin sitä tarvetta ei olisi tuottaa sitä pizzaa, jolloin sitä firmaa ei olisi, jolloin sitä työtä ei olisi. Niin nämä on kaikki vaan, että tiedätkö näin? Kaikki on yhteydessä. Ja sitten tulevaisuudessa tulee toimia se, että okei, kuinka paljon nyt on tarvetta esimerkiksi ruoalle, mikä mahtaa olla viikon tarve vaikka Turussa ruoalle, niin sen perusteella sitten hoidetaan niin kuin viikkoa ennen työntekijöitä. Ja luultavasti ne, mitkä on aikaisemmin sillä alalla ollut, mitkä nauttii tehdä sitä, niin ne tekee sitä. Sieltä ehkä lähtee sitten joku 5% pois porukkaa, koska ensinnäkin niitä ei enää tarvita. Tai siis meitä porukkaa on koko ajan vähennetty aloilta, koska on koneellistuttu enemmän ja enemmän. Ja sitten jos tulee tämmöinen pulajuttu, niin ihmiset kyllä keksii ratkaisuja, hoitaa asioita tehokkaammin. Ja yksi on se, että lähituotanto. Se, että tuotetaan sitä ruokaa lähelle, että ne pellot on jossain aina kaukana, sitten sieltä tuodaan isoja rekoja tänne. Ei. Vaan pistetään on keskellä sinne iso, niin kuin kohtuu iso pelto, ja sitten me voidaan ympäriltä aina hakea sit siitä läheltä, niin kuin, että se on siinä 100 metrin päässä tyyliin. Tai että jokaisen kerrostalon pihalla on semmoinen oma, missä kasvatellaan
Niin jo. Se on paljon tehokkaampaa, ei me tarvita sit niitä kuskeja niin paljon, jos ne kuskitkin voi olla auttamassa kasvattamassa ruokaa. Ei se vaadi niin kuin hirveästi omavaraisuus, niin kuin ehkä niin kuin ihan muutamia tunteja viikosta, niin kuin, että sä aluksi laitat ne kasvit kasvaa sinne ja katsot, että mullat on hyviä. Sitten vähän silloin tällöin kastelet niin kuin pari päivän välein. Siinä menee ehkä noin vartti. Johtuu, kun isot alueet on niin edespäin, mutta tälleen, niin me ollaan menossa siihen, koska me ei tule olemaan niin kuin se kulta-aika. Ja tämä on sitä kulta-aikaa jo, mutta tämä on sitä starttia, missä on ne syntysvaiheet. Ja on se Caterpillar, se toukka vielä potkii. Perhonen toukka vielä potkii, mutta sieltä se syntyy sitten se perhonen ja se syntyy tästä. Ja sitten nyt ihmiset keksii entistä tehokkaampia tapoja tehdä ja mietitään paljon tehokkaampia tapoja olla itsevarainen, koska nyt on pakko. Ja sitten nälkä ajaa ihmiset tekemään eri asioita. Sitten me tajutaan, että ketä on meidän puolella ollut, ketä ei. Poliitikot ei ole ollut. Nälkä laittaa ihmiset kapinoimaan, nälkä laittaa ihmiset miettimään ratkaisuja. Ja sitten tuleekin, me huomataankin, että hei, me ollaankin kaikki samalla puolella, tiedätkö, että naapuri, millä mä en ole koskaan jutellut, se auttaakin, tiedätkö, mua, ja mä autankin sitä, ja tiedätkö, tälleen. Tämä on se yhteys tulee olemaan, se yhteys tulee olemaan, se luodaan tämän negatiivisuuden kautta, mutta se on se, mikä meidän pitää kokea. Sitten me tajutaan, että hei, tämä koko yhteys, koko järjestelmä on ollut meitä vastaan ja luotu vaan hallitsemaan ja pitää meidät unessa. Ja sieltä rupeaa avautumaan aika paljon erilaisia ovia. Sieltä avautuu se, että mitä ruokaa meillä on syötetty. Miten meidän terveydenhuolto on hoidettu, miten parantaminen muuta, miksi on eri tavalla kuin esimerkiksi oli vaikka 500 vuotta sitten, tai 100 vuotta tai sitten, tai vaikka 10 vuotta sitten, miksi on muuttunut todella paljon. Miksi tietyt asiat on kielletty, miksi psykedeelit, kannabis on mun laittomia, vaikka kannabiksessa on todella paljon hyötyjä, terveyshyötyjä, Parkinsonin tautiin, unettomuuteen, syövää vastaan, muun muassa kannabisöljy, niin edespäin, niin miksi nämä on kielletty ja sitten miksi koulutusjärjestelmä on tietynlainen ja miksi me käytetään öljyä, miksi aina puhutaan, että avaruudessa ei ole elämää, mutta sitten siellä kuitenkin tietyt tahot on laitettu tutkimaan niitä, mutta ne ei koskaan kerro, että siellä on mitään elämää, vaan sanotaan, että okei, niin siellä on. Ja sitten samaan aikaan sanotaan, että jos on, niin se ne tulee hallitsemaan, ne tulee vallottaa meidät. Eli pelätkää, pelätkää, pelätkää. Se on se yksi avain, mikä tulee aukeaa sieltä, että hei, avaruudessa on elämää, paljon älykkäämpää elämää. Ne ei käytä rahaa, ne ei käytä öljyä. Ne on positiivisia lajeja, siellä on muutamia negiksiä jossain. Mutta älkää olko rasisteja, koska myös ne rodut on sama kuin täälläkin. Niin kuin samalla tavalla, että jokainen on yksilöitä. Aina löytyy sieltä muutamia negatiivisia, ja jossain saattaa olla tiettyjä faktoneita, niin kuin terrorismiporukoita vaikka, mutta se ei tarkoita, että koko laji olisi niin kuin negatiivinen. Niin on, ja mä tiedän näistä tulee paljon, on negatiivisia porukoita, on positiivisia, mutta enimmäkseen on sitä positiivista. Siellä on tämä Galaktinen federaatio, mihin sitten on liittynyt useita maita, just nimenomaan sen takia, että pysyisi tämä niin kuin avaruudessa asiat niin kuin balanssissa ja niin kuin positiivisena. Ja sitten sen takia ne jakaa sit yhdessä teknologiaa ja oppeja ja muuta ja kulttuuria, tietoja, tutkii muita ja oppii, opiskelee lisää muista lajeista. Niin edespäin, mutta tämä oli varmaan sitten tässä. Kiitos, että katsoitte. Aika pitkä video vai mitä? Hei, kiitos. Lahjoituksia ei ole nyt tullut, mutta saatte lahjoittaa, auttaa meitä. Nyt on vähän Kela on ruvennut kysellä niiden perään, mutta katsotaan nyt vaikuttaako se, kun pitäisi olla sitten 300 € saa tienata työttömänä, mutta onko se sitten toimeentulotukea, vaikuttaako se sitten siihen jotenkin, onko se eri kuin työttömyyskorvaus, ja, niin se selviää nyt sitten. Mutta joka tapauksessa meitsillä saa lahjoittaa, ja niin käytetään sitä rahaa sitten johonkin. Mä säästän siihen tarotulostimeen muun muassa, että voi tehdä sitten tarroja, millä voi sitten vaikuttaa asioihin myös, mitä kastuu jonnekin kadutolppiin, millä pystyy sitten vaikuttaa vähän herättelemään ihmisiä tietynlaisiin sloganeihin. Ja sitten, nyt kun toi Kela tosiaan vähän potkii mua perseelle, niin pyysi jotain lisäselityspyyntöä, mä oon laittanut sinne. Mä olisin pitänyt saada 5. päivä massit, ja nyt on tämän kuun loppu, että 27. päivä, yli 20 päivää myöhässä ne. En ole maksanut vielä vuokraa. Eli vähän tässä on nyt on ongelmissa, mutta tämä on nyt lähinnä aikaa vaan, että mä maksan sitten sen myöhässä. Mutta sitten se ottaa tulla lisää kuluja ja muuta. Ja on joku 4 € tilillä, niin saan kyllä tämän päivän safkan. Mutta tälleen, niin saa lahjoittaa, jos haluaa, niin olisi kiva vaikka sitten huomenna juoda muutama olunen, jos sitä rahaa olisi.
Tällaista, eli on negatiivista ja positiivista menossa tällä hetkellä elämässä. Ja myös tämä raha ja kelataistelu on myös osa sitä, että kuinka paljon haluaa olla osa yhteiskuntaa ja kuinka paljon ei, niin tässä on myös sitten onhan tässä positiivisia puolia, että kuitenkin tälleen. Voisi sitä jossain mökissä asustella kasvattaa omat ruoat ja muuta, niin ei tarvitsisi mitään kelatukia siinä vaiheessa ollenkaan. Mutta valitettavasti sekin on vähän Suomessa vähän vaikeaa, kun sä et saa mennä vaan niin kuin vapaalle maa-alueelle ottaa sitä haltuun. Sun pitäisi maksaa siitä ja sitten pitäisi maksaa jotain, vaikka sulla on oma kämppä, sä itse olet rakentanut, sun pitäisi sitäkin maksaa sitten jotain, mikä se on, jotain, ei osinkoa, kuin mikä se on joku. Vaikka joku ostaa jostain kämpän täysin itse, niin sen pitää maksaa silti sitä. Tämä on just tällaista näin niin kuin Suomen valtio, mikä on se fiktiivinen juttu. Suomen OYAB niin on fiktiivinen, eli se on ihmisten keksimä, mutta Suomen maaperä on se aito. Jokaisella oikeasti universaalisessa laissa ja galaktisessa laissa sekä common law, eli maalaisjärjessä, niin sanottu niissä maalaisjärjestä tämmöisessä niin luonnonlaissa on se, että sä saat ottaa vapaan maa plänti haltuun, saat rakentaa sen itse, jos sä haluat, saat ottaa sieltä ruokaa, saat kalastaa ilman mitään kalastuslupia ja muuta. Ja jos valtio siitä sitten pyytää jotain veroja jostain sun, tai jotain kalastuslupia, niin se on sitä fiktiopaskaa. Että ei tuolla eläimetkään niin kuin karhukaan pyydä joltain hirveltä niin kuin jotain rahalappusia tai jotain veroja, että nyt sä oot mulle velkaa, että sä oot syönyt mun marjamalta, niin korkeintaan se karhu voi mennä vetämään nassusta, että on mun reviiri, tiiäksä. Jos susi tulee, niin se vetää nassusta, on mun reviiri, mene pois. Se on siinä. Jos sä otat tietyn alueen haltuun ja hallit sitä itse, niin se on sun juttu. Näin mennään ja eteenpäin mennään ja vielä katsoa muutamia ihmisiä munkin videoita, mitkä on heräämässä ja se on hienoa, että niitäkin on, niin jakakaa. Tiedän, että suuri osa on vähän sitä kuplan sisällä olevaa, mitkä tietää näitä asioita todella paljon jo, mutta osa on sitten niin kuin herää sit lisää ja enemmän. Se on hyvä jakaa myös sitä tietoa ja hyvä muistuttaa itseään niistä asioista, mitkä tietää jo. Se on myös tärkeää. Ja kiva aina oppii vähän siinä lisää myös. Mutta tälleen niin, ja laittaakaa mulle informaatiota, tulee myös vaikka väliltä informaatio pulaa. Ehkä nyt vähän koetan tässä löytää uusia modeja. Saa lahjoittaa videon alla, sitten pystyy PayPalissa käyttää kortti, jos haluaa kortti lahjoittaa. Sitten siellä on myös tilitiedot, eli voi siirtää tuonne mun osuuspankin tilille. Sinne voisit kyllä siirrellä tilisiirroilla myös helposti. Ja suuri osa nyt jostain syystä tulee ne tilisiirrot, on aika vähän PayPalilla porukka käyttää, eli ne ei tykkää sitä pankkikorttisysteemiä. Se on jotenkin kivempi laittaa tilimaksulla sitten kyllä jotenkin. Moni tykkää sitä. Kiitos teille, he olette ihania. Ja katsotaan kuimmat kymppiä nyt sieltä tulee sitten. Sieltä on tullut nyt viimeksi jotain kymppiä ja kahta kymppiä. Niin katsotaan, päästäänkö siitä nyt eteenpäin, katsotaan missä kaupungissa on nyt. Mä rupean ehkä kirjoittamaan sillä, että missä kaupungissa on sitten anteliaammat lahjoittajat. Eli johtaako Turku vai Helsinki vai Tampere vai mitkä pääsee nyt johtamaan. Mulla oli viimeksi silloin, kun mä tein niitä striimejä aikaisemmin, niin mulla oli, mä tietysti laittaa se systeemi taas nyt kuntoon, että kirjan ylös niitä lahjoituksia. Eli jos lahjoitatte mulle nyt vaikka tilille, niin laittakaa siihen sitten viestikenttään niitä lahjoitus ja sitten paikkakunta, mistä olette lahjoittanut. Eli lahjoitus Tampere vaikka siihen. Niin kirjaan sitten ylös, että no tässä on vielä muutama päivä tätä kuukautta, niin katsotaan, missä paikkakunnalla on Suomen anteliaimmat lahjoittajat. Kiitos teille ja kato, mitä niin rahoilla sitten tehdään, että osa menee glum glum glum, kun on kesä, osa menee sitten siihen tarotulosta meni ispäin. Kiitos, olette mahtavia. Se on morjens.